Pelidiplomin ensimmäinen kategoria on tutustutaan yhdessä peleihin. Tähän genreen on valittu pelejä, joista on turvallista ja helppoa lähteä kokeilemaan pelaamista vaikka ihan ekaa kertaa. Jos pelikonsolin ohjain ei ole ollenkaan tuttu, voit lähteä kokeilemaan vaikkapa helppoja Paw Patrol-pelisarjan pelejä. Sitten kun se ohjain tuntuu jo vähän mukavammalta kädessä, voit pelata vaikkapa Forza-autopeliä tai siirtyä jo johonkin monimutkaisempaan, kuten Minecraft-peleihin.